Pitää mennä treeneihin. Mä otin ison puukon mukaan. Anteeksi opettaja. Tossa. Nyt maksoi enemmän. Lakari hyvin, voi tistaa. Uja. Missä on? Mitä sä hävität? Tää on vaapepää. Juomatauko, menkää juomaan ja jatkakaa. Jääkaappi. Mä jätän mun oman lokeron tästä puukonsa. Ja sitten mä laitan sen lukkoon. Makar, mitä sinä teet? Laitetaan se lukkoon. Me voimme nyt harjoitella. Mä menen leikkipuistoon leikkimään. Tai en niin. No hengaan. Ennen mä otan mun. Mä menen leikkipuistoon. Tapan siitä. Ei mä. Tossa on tankko. Mä voin kokeilla yksi potku. Tässä leikkipuisto. Sä tuli leikkipuista, kun sä oot lapsi. Älä nytte. Peli. Nouse vaan pikkuvauva. Voitko, että sä oot vahvempi kuin mä? Ei mun pukka. Mitä sä haluat? Ei. Mitä mä tein? Ei! Ei. Kuka sä oot? Joku aikainen näki mut. Apua! Ei! Okei. Sä veit. Viekö sä mua poliisille? Odota, missä mä Viekö sä mua poliisille? Joo. Ei. Kaveri kalppuu. Mä tappan.